shoulders to drill us up. Oh lord, where's the oh, it's over yonder. Hey Natalie, what the fuck? Perjantaina sitä ennen meillä on tilaisuus nauttia mainiosta musiikista. Aivan upoutta himiä nimeltään Join Me on tämä kipale. Baby, join me in there. En mä vanha, mä vaan väsynyt. Onnea vaan, Ei vittu, paljon onnea vaan, mitä pitää tehdä täällä? paljon onnea Ville. Syö sitä. Onnea vaan. Kynttilän puolus ja toive. Joo. Teepa, missä meillä on lusikat ja noi systeemit kaikki? Tää paha imagolle mulla nyt. On kakkunaamaan suoraan. Hei, ja jotta ei ihan nämä kaikki systeemit unohtu, sä oot saanut hirveästi onnittelukirjeitä. Loistavaa. Noin, ole hyvä, ole hyvä. Kiitos vaan kaikille. Ole hyvä, siinä on tuo. Ja sitten on tämmönen oikein hieno paketti. Sekin vielä. On. Ja Tää on sitten tytöillä oli hirvittävää. tuolla kans joku yllätys Ei. vielä. Just yllätykset eivät niinku... Voi kiitos. Oi, ihan Mä olen niin kovin otettu nyt. Mitä perehtyy näihin paremmin sitten. Joo. Ja sitten hei, siellä oli vielä yhdet synttärionnittelijat löytyi sieltä.